kun saatiin juhannussäät tänne Säätytalollekin, niin kyllähän se on uskottavaa, että hallitus tästä syntyy. Itse asiassa hyvää keskitasoa Rinteen viiden puolueen hallitus tulee olemaan tämmöisessä hallituksen synnyttämisajassa, kun ajatellaan sitä, että Juha Sipilän kolmen puolueen hallitus syntyi 4 vuotta sitten 29.5. ja Jyrki Kataisen kuuden puolueen hallitus nimitettiin monien vaiheiden jälkeen vasta juhannuksen alla 8 vuotta sitten. No ihan vielä hallitus ei tietenkään sen jälkeen, kun ohjelma on valmis, ole kasassa, koska ensin pitää tapella vielä ministereiden paikat ja sitten Rinteellä on tämmöinen oma suunnitelma siitä, että myöskin hallituspuolueiden eduskuntaryhmät sitoutetaan tähän hallitusohjelmaan, joten kyllä tässä vielä viikonpäivät menee ainakin ennen kuin maassa hallitus on. 7.6. voisi olla ihan hyvä veikkaus, eli ensi viikon perjantai sitten. Pieni mutka saattaa tulla siitä, että Vasemmistoliitto järjestää jäsenäänestyksen ja kyllä se varmaan näin on, että viimeistään siinä vaiheessa hallitusohjelman pitää olla julki, kun 11 000 vasemmistoliittolaista saa tuon paperin käteensä, niin se on sama kuin julkinen tietysti siinä kohtaa. Sellaista yksilöä tästä maasta tuskin löytyy, joka toivoisi Antti Rinteen hallituksen epäonnistuvan 75% työllisyystavoitteen saavuttamisessa, mutta pari pientä yksityiskohtaa on jäänyt tässä keskustelussa vähän vähemmälle huomiolle. Ja yksi on väestörakenteen muutos, joka automaattisesti johtaa siihen, että jos ei mitään tehdä, niin tämän hallituskauden aikana työllisyysaste nousee 73,5, kun väkeä sieltä vanhemmasta päästä siirtyy eläkkeelle, ja tällä tavoin työllisyysasteen todellinen nostaminen vaatii sitten jo vähän muitakin toimia, ja sitä nyt Rinne hakee työmarkkinajärjestöjen kautta, mikä ei varmaan kellekään tullut minkäänlaisena suurena yllätyksenä. Ja sitten toinen semmoinen pieni mielenkiintoinen detalji on siinä, että nyt kun oppivelvollisuusikää nostetaan, niin se paradoksaalisesti ehkä saattaa vaikuttaa työllisyysastetta heikentävästi. Tämä ihan siitä syystä, että Tilastokeskus laskee kaikki 15-64-vuotiaat tähän työllisyysasteeseen, ja näin jatkossa koululaisia on yhä enemmän sitten rasittamassa työllisyysasteen nostoa. Hallituksen synnyttämisen kääntymisestä loppusuoralle kertoo sekin, että nyt viikonloppuna aletaan sitten jo vihdoin puhua ministeripaikkojen jakamisesta ja ministerinimistäkin kenties. Tuolta Säätytalolta on aika vaikea lähteä ilman sitä salkkua, joka oven suussa, oven pielessä odottelee. Ja sitten toinen asia, mitä on tietenkin pohdittu tässä ja pohditaan edelleen, on tämä EU-komissaari. Siinä Rinne tiettävästi aikoo puhkoa lasikattoja, nimittäin nyt kun on 5 vuotta nähty, että joku ei-mikkeliläinenkin siinä ainakin jotenkuten pärjää, niin aivan vallankumouksellisesti siihen ollaan nimittämässä joku ei-savolainen. No voiko ei-savolainen siinä sitten pärjätä? Jaa, se on sentään kokopäiväinen työ.